Kyllä mä koen, että suomalaisella broilerilla, niin kyllä niillä on ihan tosi hyvät ne kasvatusolosuhteet. Että kyllä me voidaan olla ihan ylpeitä siitä, mitä me tehdään. Ja se on tärkeätäkin, että on tämmöinen ammattiylpeys siitä, mitä tekee, niin silloin saa hyvällä mielellä tehdä. Munien tuleminen, niin paljon joka poikkeaa untuviikkojen tulemisesta. Et ihan ne normaali hommat, turpelevitykset ja rehut papereilla. Toki ne rehut laitetaan hiukan eri tavalla niihin papereihin, ja niitä papereja laitetaan hiukan eri tavalla sinne, että me saadaan ne munakennot aseteltua sillä lailla, että sitten kun ne untuviikot rupeaa sieltä kuoriutumaan, niin niillä on sitten hyvät oltavat. Mutta sitten siinä on se, ruiskutetaan broilakti, niin se ainakin on se yksi ero. Eli se on ihan suolistoflooraa, joka antaa paremman vastustuskyvyn myös siihen tulevan elämään. Ja se annetaan hautomolla normaalisti, kun untuvikot lähtee sieltä liikenteeseen, ja täällä se annetaan sitten silloin -1 päivänä, kun on lähestulkoon kaikki kuoriutunut. Ne on aika semmoisen intensiivisen ne 2 ensimmäistä päivää, kun siellä mitataan korvakuumemittarin kanssa ja lämpökameran kanssa niitä munia lämpötiloja. Ensiksi pitää olla tietenkin se munan lämpötila semmoinen haudonnalla optimaalinen, että ne kuoriutuisi kaikki mahdollisimman samanaikaisesti ja olosuhteet olisi hyvä. Ja sitten seuraavaksi siitä lämpötilasta nähdään, että mihin se kuoriutumishetki rupeaa ajoittumaan. Se lämpötila lähtee sitten nousemaan, kun siitä tulee siitä tipusta siellä aktiivinen ja tiedetään, että koska pitää olla raikasta vettä linjoissa saataville, nyt tullaan. Sitten nollapäivä, mikä normaalisti olisi näillä untuviikkopäivät, ne tulee tilalle, niin täällä ne on kuoriutuneet näiden laatikoiden sekaan ja ovat hyvin pienissä ryhmissä ja keskustelevat ja ovat tyytyväisiä. Ja sit siinä kohtaa sitten kerätään kuoriutumattomat munat pois ja myös nämä tällä hetkellä nämä laatikotkin. Ja untuviikot saavat koko tilansa käyttöön ja siitä se alkaa ihan normaalina kasvatuksen. Kanalas kuoriutuneet, niin ne hakeutuu semmoisiin pieniin ryhmiin toisten seuraisin ja sitten kun ne siitä on tavallaan niin kuin kuivuneet ja pörhistyneet, niin ne lähtevät touhumaan niitä omia juttuja ja ne ei niin kuin oikeastaan missään kasvatusvaiheessa, niin ne ei niin kuin siitä ihmisestä ole miten, ei ne ole milleskään. Ne on kokee, että se on heidän koti. Untuviikolla on olemassa ruskuaispussi, jolla se pystyy elämään 2 vuorokautta. Et siellä on ravintoa siellä ruskuaispussissa. Mutta nyt tässä niin se pystyy käyttämään sen ruskuaispussin vastustuskyvyn parantamiseen. Ja saa sen rehun ja sitä kautta hyvän lähdön ja suolisto alkaa kehittymään nopeammin. Kyllä silloin ihan ensimmäisellä kerralla tuntui jonkin verran työelämältä. Mutta nyt kun siihen on tavallaan jo rutinoitunut, niin ei se ole sen työlämpää tai vaikeampaa. Tuottajat yhden erän aikana oppii aika hyvin tämän jo, että se aina helpottaa sitten meitä seuraavissa, mutta meiltä saa aina sen henkisen tuen kyllä. Niin kuin tietenkin se lintujen hyvinvointi ja terveys ja se, että me saadaan sitä niin kuin laadukkaampaa raaka-aineet tuotettua, niin se olisi siitä se parhaimman ilosaa.